Me kiitämme Deborah ja hänen lähettämästään avusta. Olen itkenyt niin kauan, sinä Deborah otit häpeäni pois. Nämä naiset pyytävät Suomen hallitusta ja Suomen naisia käyttämään ääntään, jotta saisimme seksuaalisen väkivallan loppumaan. Tarvitsemme apua maanviljelemisen aloittamiseen, jotta voimme tulevaisuudessa pitää huolta. Tämän tytön nimi on Yvette. Hänellä ei ole vanhempia ja nämä koulutarvikkeet mahdollistavat hänen koulunkäynnin. Kiitos kaikesta, mitä olet vuoksemme tehnyt, Deborah. Jumalan siunausta. Kiitämme Deborahia sydämemme pohjasta ja pyydämme, ettei hän lopeta auttamistamme. Rukoilemme hänelle Jumalan siunausta. On juominen. Ratkaisu sairauteen on tervehtyminen. Tämä tarkoittaa sitä, että jokaisen ongelman mukana tulee myös ratkaisu siihen ongelmaan. On itsestäsi kiinni, löydätkö sen. Kaikkiin ongelmiisi on olemassa ratkaisu. Älä koskaan luovuta. Kiitos ja Jumalan siunausta. Sodan vuoksi olemme orpoja. Sodan vuoksi olemme kodittomia. Sodan vuoksi emme saa koulutusta. Sodan vuoksi näemme nälkää. Yli 1 miljoona on ajettu pakoon kotiseuduiltaan ja yli 7 miljoonaa ihmistä on kuollut. Heistä suurin osa on naisia ja lapsia,
jotka kävelevät metsien läpi kantaen maallista omaisuuttaan. He etsivät suojaa rajan toiselta puolen Ruandasta. Valitettavasti sadat heistä jäävät kapinallisten vangeiksi. Ne onnekkaat, jotka pääsevät turvaan rajan toiselle puolen, joutuvat asumaan hyväntekeväisyysjärjestöjen ja YK:n pakolaisleireillä. Afrikassa ja muualla maailmassa 75% etnisten konfliktien, valtataisteluiden ja muiden sosiaalisten ongelmien uhreista on naisia ja lapsia. Pohjois-Kivu, joka sijaitsee Kongon demokraattisessa tasavallassa, on kokenut 16 konfliktin vuotta. Aseistautunut kapinallisjoukko Mai Mai värvää lapsia ja kouluttaa heidät tekemään kauheita hyökkäyksiä siviilejä, erityisesti naisia ja lapsia kohtaan. Elinolosuhteet näissä pakolaisleireissä ovat erittäin vaikeat ja epäinhimilliset. Suurin osa lapsista kärsii useista taudeista, kuten ripulista ja malariasta, koska leireillä ei ole tarpeeksi puhdasta vettä. Hygienian, ruoan ja lääkkeiden uupuminen ovat leirien suurimpia ongelmia. Ihmiset eivät saa tarpeeksi ruokaa, joten he etsivät lisäravintoa lähimetsistä. He valmistavat ruokansa perinteisesti nuotiolla, mukanaan tuomilla välineillä. Ruoan ja ravinteiden puutteen vuoksi äidit pureskelevat tiettyjä puulajeja. Näistä puulajeista he saavat ravinteita, jotka auttavat heitä kehittämään maitoa imettämiseen. Leireissä ei ole riittävästi telttoja, vaan osa ihmisistä joutuu nukkumaan ulkosalla. Lapsilla ei ole pakolaisleireillä leikkikaluja tai ajanvietettä, vaan he viettävät päivänsä istuskelemalla aikuisten kanssa. Hallituksen joukot ja entiselle kapinallisjohtaja Poskota Kandalle uskolliset sotilaat taistelevat Pohjois-Kivussa. Kansainvälinen rikostuomioistuin on etsintäkuuluttanut hänet avunannosta kapinaan itäisessä Kongossa, jossa useimmat uhreista olivat naisia ja lapsia. Tämä entinen kenraali liittyi kapinallisarmeijaan uudelleen huhtikuussa 2012. Goma on Pohjois-Kivun pääkaupunki. Se sijaitsee Kivujärven pohjoisrannalla ruandalaisen Gisenin kaupungin vieressä, 18 kilometriä etelään Niarangongon aktiivisesta tulivuoresta. Goman lähihistoriaa hallitsee vuoden 1994 Ruandan joukkotuho, joka edelsi ensimmäisen ja toisen Kongon sodan alkamista. Näiden sotien jälkivaikutukset näkyivät ja tuntuivat Gomassa ja sen ympäristössä vahvasti vielä vuonna 2010. Pohjois-Kivun alueella on maanviljelykseen ja karjan kasvatukseen sopivaa maata. Alueen toisella puolen tulivuoren rinteillä olevien metsien muuttaminen maanviljelykelpoiseksi jättää maan alttiiksi eroosiolle ja heikentää vuoren ekosysteemiä. Tämän vuoksi ihmisten toiminta yhdessä luonnonilmiöiden, kuten tulivuoren purkausten kanssa, valitettavasti edesauttaa ilmaston lämpenemistä.
Järjestömme Pohjoiskivun henkilökunta vieraili Masisin ja Minovan alueella auttaakseen alueen naisia ja lapsia. Nämä naiset elävät äärimmäisessä köyhyydessä täysin yhteisöjensä hylkääminä ja vailla tukea. Kun järjestömme henkilökunta saapui, heitä tervehti laulava ja tanssiva naisten joukko, kertoen miten iloisia he olivat vierailustamme ja siitä avusta, mitä toimme mukanamme. Vakavan henkisen trauman lisäksi monilla hengissä selvilleillä naisilla ja tytöillä on vammoja genitaalialueella, katkaistuja ja murtuneita raajoja, ei-toivottuja raskauksia sekä sukupuolitauteja, kuten AIDS. Järjestömme vei näille yli 200 naiselle 3000 kiloa ruokaa, riisiä, papuja, jauhoja, suolaa, 285 kiloa naisten ja lasten vaatteita, 100 kiloa saippuaa ja maanviljelystarvikkeita, kuten kuokkia, viidakkoveitsiä, lapioita, vesikannoja sekä 150 kiloa siemeniä. Naiset ottivat antamamme tavarat heti käyttöön ja tämän lisäksi jokainen näistä 236 naisesta sai $20 mikroyrityksen perustamiseen. Naiset kiittivät Deborahia ja suomalaisia auttajien saamastaan tuesta sekä pyysivät kaikkia maailman naisia, erityisesti Suomessa asuvia naisia ja Suomen hallitusta auttamaan heitä. On muistettava, ettei kukaan tarkalleen tiedä, kuinka monta naista ja nuorta tyttöä raiskataan kuukaudessa Kongon pohjois- ja eteläkivun provinsseissa. Monet raiskatuista naisista eivät koskaan kerro, mitä heille on tapahtunut. Häpeä ja yhteisöstä karkottaminen on monelle liikaa. Moni mies ei myöskään halua naimisiin raiskatun naisen kanssa, minkä vuoksi naiset vaikenevat. Kiitos Deborah, hän on meille kuin äiti. Hän tuli auttamaan meitä. Jumala häntä siunatkoon. Konfliktin alkamisen jälkeen vuonna 1996 satoja tuhansia naisia ja nuoria tyttöjä on raasti raiskattu ja kokonaisia perheitä ja yhteisöjä on hävitetty. Pakenimme taisteluita ystävieni kanssa ja mieheni oli jo mennyt edeltä. Pakomme aikana kapinalliset tappoivat ystäväni ja ottivat minut mukaansa ja raiskasivat minut. Heitä oli 4. Koska minulla oli kuukautiset, tulin raskaaksi ja sain tämän lapsen. Mieheni syytti minua raiskauksen järjestämisestä ja otti minusta eron. Tämän vuoksi tulin tätini luokse asumaan, mutta myös hän tahtoo minun lähtevän pois.
Ota nämä rahat, jotka Deborah haluaa sinun saavan. Tämän avulla voit perustaa yrityksen ja elättää itsesi ja lapsesi. Olemme antaneet tämänhetkisen parhaamme. Toivottavasti myös sinä teet parhaasi mikroyrityksen kanssa. Kapinalliset, jotka raiskasivat minut, tappoivat myös mieheni. Minulle jäi 7 lasta. Siitä asti olemme kärsineet ja asuneet tässä talossa. Tarvitsemme teidän apuanne, jotta lapsemme pääsevät kouluun. Deborahin välityksellä pyydämme Suomen hallitusta auttamaan meitä, jotta voimme aloittaa ja kehittää karjan kasvatusta. Auttaaksemme teitä, annamme teille rahaa, $20, jonka avulla voitte perustaa oman mikroyrityksenne. Siten teillä on keino selviytyä lastenne kanssa ja voitte lähettää heidät kouluun. Ensi kuussa tulemme takaisin katsomaan, mitä olette saaneet aikaan, ja arvioimme uudelleen, miten voimme auttaa teitä yrityksenne kanssa. Mitä tällaiseen apuun voisi sanoa? Me kiitämme Deborah ja hänen lähettämästään avusta. Olen itkenyt niin kauan, sinä Deborah otit häpeäni pois. Haluatko sanoa jotain erityistä Deborahlle? He kiittävät äiti Deborah ja Empowerment of African Women -järjestöä kaikesta saamastaan avusta. Saamallaan avulla naiset lupasivat parantaa elämäänsä. Kun tulemme takaisin, arvioimme edistystänne ja mietimme uusia keinoja auttaa. Tahdomme aloittaa karjan kasvatuksen ja kehittää maanviljelyä. Näiden keinojen avulla voimme ruokkia lapsemme ja lähettää heidät kouluun. Nämä naiset pyytävät Suomen hallitusta ja Suomen naisia käyttämään ääntään, jotta saisimme seksuaalisen väkivallan loppumaan. Tarvitsemme apua maanviljelemisen aloittamiseen, jotta voimme tulevaisuudessa pitää huolta itsestämme. Kapinallisten tapettua hänen miehensä, elämisestä on tullut vaikeaa ja kaikesta on ollut puutetta. Ota nämä rahat, jotka Deborah haluaa sinun saavan. Tämän rahan avulla voit aloittaa jotain, millä voit elättää itsesi ja lapsesi. Tulemme myöhemmin katsomaan, miten sinulla menee ja auttamaan sinua lisää. Tahdon kiittää Deborahia. Jumalan siunausta. Kiitämme Deborahia, Empowerment of African Women -järjestöä ja Suomea saamastamme avusta. Toivottavasti suomalaiset tukevat meitä jatkossakin. Hengissä selvinneitä naisia ja nuoria tyttöjä hyljeksitään ja heidän perheensä sekä yhteisönsä hylkäävät heidät.
On tärkeää muistaa, ettei kukaan tiedä tarkalleen, kuinka monta naista ja lasta raiskataan Kongon pohjois- ja eteläkivun provinsseissa joka kuukausi. Veimme kylään 75 kiloa liitutauluja ja 30 laatikkoa muste- ja lyijykyniä sekä koululaukkuja. Olemme todella iloisia siitä, miten toivotatte meidät tervetulleeksi kylänne. Kuten viimeksi lupasimme, tulimme takaisin jakaaksemme lapsille kirjoja, kyniä ja muita koulutarvikkeita. Uskomme näiden lasten olevan tulevaisuuden johtajia, vaikka he nyt kärsivätkin. Tahdomme auttaa näiden lasten kouluttamisessa ja uskomme, että tulevaisuudessa voimme auttaa jopa enemmän kuin nyt. Hei, mikä sinun nimesi on? Kiitos, Deborah. Kennedy Masumbuko. Merci. Merci. Merci qui? Maman Déborah. Merci, Maman Déborah. Ok. Acclamez. Acclamez. Maman Déborah. Le nom? Shashira. Mushashire Mapenzi. Qu'est-ce qu'on dit? Merci Maman Déborah. Merci, Maman Déborah. Ok, acclamez. Je m'appelle Safi Baloumi. Safi Baloumé. Merci, Maman Déborah. Ok, bravo. Grâce kwa Bantu. Qu'est-ce qu'on dit? Ok, acclamez très fort. Acclamez. C'est échantillon ça. Allez. Merci, Maman Déborah. Ok. Voilà, vous êtes intelligent. Encore. Très bien, je vais vous donner encore quelque chose. On te donne, tu vas là-bas, au fin fond. Ça c'est pour toi, ça c'est pour toi. Ça c'est pour toi. Ça c'est pour toi. Ça c'est pour toi. Va là-bas. Regarde la fille. Maman te dit. Nani? Chonga, niacha kichonga wapi? Thank you, Maman Déborah. Thank you, Maman Déborah. Encore. Thank you, Maman Déborah. Allez. Thank you, Maman Déborah. Kaikki lapset ja koulun rehtori kiittävät Suomea Empowerment of African Women -järjestöä ja erityisesti Deborahia saamistaan koulutarvikkeista. He toivovat saavansa apua lasten opettamiseen myös jatkossa.
a beaucoup de cas de besoins, surtout les autres constructions. Si une fois vous nous aidez aussi à ce dernier vraiment, nous autres vous remercier. Haluatko sanoa jotain erityistä Deborahille, joka mahdollisti koulutarvikkeiden tuomisen? Toivomme, että Deborah jatkaa ponnistelujaan meidän auttamiseksemme ja me olemme hänelle vilpittömästi kiitollisia. Bonheur Thomas, ça c'est ton cadeau. Ok. Les noms, messieurs. À haute voix. Ok, ça c'est ton cadeau. À haute voix, il faut les... Sarah Ndingue, ça c'est ton cadeau provenant de Maman Deborah. Ok. Les noms? Je réponds au nom de Kassere Kamouissa. Kassere Kamouissa, ça c'est ton cadeau. Merci, Maman Deborah. Ok, il faut battre les mains. Hein? Quand quelqu'un dit merci, vous battez les mains. Les noms, madame, mademoiselle. Je m'appelle au nom de Nakabouya. Nakabouya, ça c'est ton cadeau. Battez les mains. Rachel, oh, la future présidente du Congo. Qu'est-ce qu'on dit? Merci, Maman Deborah. Allez, bravo. Il dit qui Hélène. Ok, ça c'est pour toi. Ah, tu vois, il faut le dire avec fierté. Hein? Vraiment, il faut le dire avec fierté. Mais non. Maman Deborah. Thank you, Maman Deborah. Maman Deborah. Thank you, Maman Deborah. Thank you, Maman Deborah. Maman Deborah. Thank you, Maman Deborah. Lapsille annettiin vihkoja, kirjoja ja muita koulutarvikkeita. Ensi kerralla tuomme enemmän. Olemme erittäin kiitollisia, nämä koulutarvikkeet ovat iso apu. Deborahilla on suuri sydän, koska hän ajattelee meitä. Kiitos. Ne dites pas même merci. Ne dites pas merci, Maman Deborah. Merci, Maman Deborah. Ok, ok. On va prendre une photo. Donne. Téléphone est dans ma salle. Beaucoup de mon cas, je ne sais pas. Donne le stylo, papa. Ça tombe. On prend une photo et puis ils vont rester pour la distribution. Donne le stylo ici alors. Passe. Non. Encore?
Useat näistä lapsista ovat syntyneet seksuaalisen väkivallan seurauksena tai he ovat menettäneet vanhempansa. Heillä ei ole tarpeeksi koulutarvikkeita ja he joutuvat opiskelemaan ulkona istuen maassa. Teidän tukenne avulla voimme rakentaa näille lapsille luonnonvoimat kestävän koulun, jolloin he voivat opiskella myös sateella. Kiitämme Empowerment of African Women -järjestöä avusta. Vaikka muut järjestöt ovat unohtaneet meidät, te tulitte avuksemme ja toitte meille kaikille toivoa. Pyydämme teitä jatkamaan apunne antamista ja toivomme, että suomalaiset pitävät nämä oppilaat mielessään. Lapset opiskelevat hyvin huonoissa olosuhteissa, ja vaikka me täällä kärsimme, näemme nyt, että on ihmisiä, jotka ajattelevat meitä. Tämä antaa meille kaikille toivoa, ja teidän apunne motivoi lapsia menestykseen. Pyydämme, ettei tämänkaltainen apu loppuisi, ja tahdomme muistuttaa, että kaltaisiamme apua tarvitsevia kyliä on useita. Kiitos, että toivotitte meidät tervetulleeksi kouluunne. Onko teillä terveisiä Deborahille? Tahdomme kertoa hänelle, että koulumme tuhoutui myrskyssä. Pyysimme apua monelta järjestöltä ja ihmiseltä, mutta tähän päivään mennessä emme ole saaneet mistään apua. Olemme yllättyneitä ja iloisia siitä, että tulitte niin kaukaa auttaaksenne meitä. Pyydämme, että Deborah pitää meidät ajatuksissaan myös jatkossa. Haluatteko lähettää terveisiä Suomeen ja Deborahille, joka lähetti nämä tarvikkeet sekä teidän että ympäröivien kylien kouluihin? Voitte itse nähdä, miten kärsimme ja millaiset olot lapsillamme on. Koulu on tuhoutunut ja tahdomme pyytää Deborahilta apua koulun uudelleen rakentamiseen. Pyydämme Deborahilta ja Suomelta apua koulumme takaisin saamiseksi. Jos suomalaiset voisivat auttaa meitä koulun korjauksessa, olisimme hyvin kiitollisia. Tilapäiset koulumme eivät kestä vesisateita, joten joudumme rakentamaan ne uudelleen joka sateen jälkeen. Meillä ei ole koulutarvikkeita eikä paikkaa, missä opettaa lapsiamme. Estääksemme lapsia kastumasta sateella, joudumme lopettamaan opetuksen. Kiitos viestistänne. Olemme Empowerment of African Women -järjestöstä ja tulimme auttamaan teitä lastenne opetuksessa. Tahtoisimme tietää, mitä mieltä olette saamastanne avusta. Olemme hyvin iloisia, että tulitte, ja kiitämme teitä kaikesta tuesta, mitä olette meille antaneet. Kuten tiedätte, meillä on monia ongelmia lasten opetuksen järjestämisessä. Olosuhteet ovat hyvin vaikeat ja kaikenlaiset ongelmat vaikeuttavat tilannetta. Kiitämme Empowerment of African Women -järjestöä ja Deborahia kaikesta avusta ja tahdomme rohkaista heitä jatkamaan hyvää työtä.
Jotta lapsillamme menisi hyvin, tarvitsemme epätoivoisesti apua. Ilman tätä apua emme voi jatkaa lastemme opetusta ja lapset, joilla ei ole vanhempia, jäävät kokonaan ilman. Tämän vuoksi olemme hyvin iloisia saadessamme näitä koulutarvikkeita, joiden avulla lapset voivat jatkaa opiskeluaan vaivatta. Kiitämme teitä todella paljon, että tulitte avuksemme ja annoitte meille tarvikkeita aikana, jolloin lastemme opetusta on vaikea järjestää. Tämän tytön nimi on Yvette, hänellä ei ole vanhempia ja nämä koulutarvikkeet mahdollistavat hänen koulunkäyntiä. Kiitos kaikesta, mitä olet vuoksemme tehnyt, Deborah. Jumalan siunausta. Kiitämme Deborahia sydämemme pohjasta ja pyydämme, ettei hän lopeta auttamistamme. Rukoilemme hänelle Jumalan siunausta. Janoon on juominen. Ratkaisu sairauteen on tervehtyminen. Tämä tarkoittaa sitä, että jokaisen ongelman mukana tulee myös ratkaisu siihen ongelmaan. On itsestäsi kiinni, löydätkö sen. Kaikkiin ongelmiisi on olemassa ratkaisu. Älä koskaan luovuta. Kiitos ja Jumalan siunausta. Nimekaa chini nikifikiri juu ya nchi yangu Kongo. Aibu yake ni kubwa sana kati mataifa ulimwenguni. Nchi tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Kuwajua majira nzuri mwakani, ila mchele watoka Pakistan. Mikiki yaja Tanganyika, ila mpyodi zatoka Ulaya. Kwa university na wenye ujuzi kufaidia nchi zingine. Askari jeshi wa moja wapora